Joo. Kelle sä oot tekstailu? Sä voit kertoa äiti, en mä kerro sun isälle. No, mulla on vähän niinku poikkis. Ja mä menen tänään sen kanssa treffeille. Kahvilaan siis. Haluatko sä rahaa? Mene nyt siitä pois. Okei. Tarvitsetko sä rahaa? Joo, mä voisin saada vähän massia. Ota sitten 200. Noniin, kiitti. Moikka! Heippa! Domino! Joo. Nyt remppaat ton huoneen. Okei. Siis joo, mä tain meidät tänne kahvilaan. Niin, ovi avaudu. Kiitos. Hei, mitä sais olla? No, mehän ottais pienet niinku vaikka joku karkit ja sitten aperia ja sitten todellakin joku juomat. Joo, menkää vaan ottaa pöytään, mä tuon teidän annoksen. Okei. Ja avaudu. Mä punon näin. Niin, pakko tehdä vlogin pausille, kun mulla on nyt siellä, ei ne jaksa varmaan oottaa, että sitä ruokaa ja näin. Joo, mä voin painaa pausselle. Joo, hyvä. Noin, hyvää ruokahalua. Kiitos. Kiitos. Nämä on tosi hyviä. Niin on. Mennäänkö sitten vaikka huomenna huvipuistoon? Tai Joo, sitten, mennään. mut muuten mulla Joo, mennäänkö tonne Linnanmäelle? Joo, ja arvaa mitä? No? Mä saan iskä remppaa mulle tänään ison huoneen. Siis mä saan ihan sairaan ison huoneen. Joo, arvaa mitä? Mennäänkö joku kerta tonne treffeille tonne, mikä se olikaan sinne Helsingin sinne mikä se olikaan se iso eläintarha siellä? Ai, Korkeasaari? Joo, Korkeasaari. Joo, mennään vaan. Sehän on niinku silleen tosi kallis. Joo, no mä en ainakaan mene. Eikö saa enää syödä, mutta ottaa vaikka mukaan. Hei, haluatteko te muuttaa se? Hei, onko se poikaystävä vai? Joo. Eikö mä mietin vaan, että ootteko te vähän jonnekin Korkeasaareen? Joo, ja sitten tonne... Tarvitsetteko te vähän massia? Joo, mä voin lainaa. Ei tarvitse, kato kun äiti ottaa. Tuossa nyt on 2000. Joo, mennään. Sano, jos tarvitsee lisää. Joo, moikka! Moikka! Hei! Sime! Palvelijatyttö. Joo. Siivoo toi pöytä. Mä oon ihan kurainen. Apua. Ei mun kaunis karva.